Arvoisa rouva puhemies! Tässä salissa on tällä viikolla raikunut hallitus ottaa köyhiltä ja antaa rikkaille. Tämähän on tätä vasemmistolaista jargonia, mikä on tullut kesän te olette rasisteja huutojen tilalle. Vaalien jälkeisen lamaannuksen korjaussarjaksi vasemmisto valitsi rasismin, jota sitten nähtiinkin kiitettävästi joka puolella asusteista lähtien. Kun se ajojahti ei johtanutkaan toivottuun lopputulokseen, loppui rasismi Suomesta kuin seinään. Nyt onkin sitten porvari kynii köyhän veisun vuoro. Keskituloiset ja varakkaat pitävät veroillaan pystyssä hyvinvointiyhteiskuntamme sosiaaliturvaa. On helpompi jakaa, kun joku maksaa viulut. Siitä huolimatta salin vasemmalla puolella istuville varakkuus on punainen vaate. Jos jollakin on, hänet saa verottaa vaikka hengiltä, jotta se, jolla ei ole, saa osansa. Sillä ei ole merkitystä, onko tämä osaton koskaan edes kyhännyt mitään työtä muistuttavaa toimenpidettä. Se riittää, että on olemassa. Yhteiskunta hoitaa loput. Täälläkin on puhuttu, miten epäoikeudenmukainen yhteiskuntamme on. Kuitenkin tällaisella tulojaolla on vaarana se, että se hyvinvointinsa eteen töitä tehnyt pistää hanskat tiskiin ja muuttaa sinne, missä yksilön ponnistelujen tuloksena ei ole vain elättää suurta joukkoa vapaamatkustajia. Arvoisa rouva puhemies, Suomessa on kireä ja progressiivinen verotus sekä kalliit elinkustannukset. Siitä syystä on suorastaan ihme, jos pystyisimme kilpailemaan huippuosaajista EU:n sisällä. Kovasti on oltu huolissaan siitä, että hallitus torppaa kireällä maahanmuuttolinjallaan huippuosaajien tulon maahamme, mutta siitähän ei ole kysymys. Kyllä koulutettu, omalla palkallaan toimeen tuleva väki tulla saa, mutta olisin hieman skeptinen Suomen houkuttelevuuden suhteen. Ajattelisin näin, että ulkomaalaistaustainen diplomi-insinööri alkaa hyvin pian laskea yksi yhteen, kun asuintalossaan vain hänellä soi aamuisin herätyskello, muissa asunnoissa heräillään iltapäivällä. Verotus huitelee liki 50%, talvella parkkipaikalla auton ikkuna on jäässä, ellei ole jo rikottu. Siinä pitää lujasti uskoa omaan tekemiseen, ettei nosta kytkintä. Eilen monissa puheenvuoroissa tuotiin esiin se, miten Ruotsissa on nyt herätty maahanmuuton ongelmiin. Puhuttiin kotouttamisesta ja lähiöohjelmasta segregaation poistamiseksi. En muista tarkalleen, milloin kuulin sanan kotouttaminen ensi kerran, mutta sen voin sanoa, että siitä on jo kauan. Kotipaikkakunnallani Vaasassa on tehty kotouttamisohjelmakin, jota sitten päivitetään matkan varrella. Voi kumpa näillä kotouttamisen nimiin vannojilla olisi pakollinen työnkierto poliisin rikostutkinnassa, niin voisi tulla ymmärrystä siihen, etteivät kaikki meille tulleet maahanmuuttajat todellakaan aio kotoutua Suomeen. On turha kuvitella, että he jättäisivät kulttuurinsa ja tapansa maamme rajojen ulkopuolelle. Kaikenlaisia tapoja ei meidän länsimaisena kristittynä maana tarvitse hyväksyä. Hyvinvointiyhteiskuntamme ylläpitäjällä on oikeus asettaa tulijoille myös velvoitteita. Täällä oltiin huolissaan lähiöohjelman loppumisesta maassamme. Sehän oli edellisen hallituksen kunnianhimoinen projekti, jolla torjuttiin eriytymistä. En tiedä, kuinka paljon rahaa siinä paloi, mutta sekin raha on pois heikommassa asemassa olevilta. Kenellekään tässä salissa ei pitäisi olla uutinen se, että eri etniset porukat hakeutuvat niin meillä kuin muissakin maissa omiensa joukkoon. Se on vapaassa maassa perusoikeus. Ruotsin poliisin 6-vuotinen lähiöprojekti ei siihen suunnatuista miljoonista huolimatta vähentänyt ongelmia, kuten olemme saaneet huomata. Ongelman syynä on hallitsematon maahanmuutto, joka toi mukanaan rinnakkaisyhteiskuntia. Ruotsin poliisin toimintamenot ovat nousseet vuodesta 2015 yli kolmanneksen, mutta toivottavaa yhteiskuntarauhan paranemista ei ole nähty. Nyt Suomessa ollaan nostamassa poliisien määrää. Mitä muuta meillä pitäisi tehdä, että voitaisiin lopettaa puheet Ruotsin tiellä olemisesta? Mielestäni meidän ei ainakaan pidä ottaa mallia tavasta, millä Ruotsissa on ongelmia hoidettu. Länsinaapurissamme on yksi järkevästi hoidettu asia, josta voimme ottaa mallia. Se on sudenmetsästys.
Siinä asiassa voidaan huutaa kuorossa heijaa Sverige. Kiitos.